Että hivenen suuntausta näille muille vastaanottajille. Heinon nostaa. Juvonen, Heino. Ja Heino onnistuu. Kyllä on mahtavassa kunnossa Jussi Heino, 30-vuotias. Noliko maaseikon Belgiassa hänen seuransa. Ja pinna jälleen Suomelle. Se oli Jussilta hieno kääntölyönti. 18-23. Jannen veli Miika Heikkinen. Ja se on 4.24. piste. Ensimmäinen eräpallo on Jugoslavialla. Ja siellä on pallo kädessä iso mies Ivan Milkovic, joka on ollut melkoinen pyssykone tässä pelissä. Sammel voi olla vaikeuksia. Juvonen passaa hihalla. Heino ampuu ja iskee. Jugoslavia nostaa. Nyt on tiukkaa taistelua. Nyt pääsee Juvonen rakentamaan Aakulalle paikkaa. Mutta Jugoslavia puolustaa Boškan ja pommittaa rajojen ulkopuolelle. Kyllä Jugoslavian puolustuspelaaminen on ollut kanssa hienoa. Hienoa katseltavaa ja ammattimiesten tyylikästä pelaamista. Ja kun joka pinnasta tulee piste, niin eräpallo sen kun jatkuu. Ja nyt torjuntavoimaa Saku Määttä ottamaan Jugoslavian hyökkäystä kiinni. Olli Aakula syöttämässä 19-24. Peukut pystyyn ja onnea mukaan Milkovic ja lyö eturessun kautta tämän erään Jugoslavialle 25-19. Kyllä toi Milkovicin rooli on tosi kova ja niin kuin näkee tuossa kaikesta hänen toiminnastaan, niin hän on yksi maailman parhaita hyökkäjä, niin kuin oli maailmanliigassakin paras pisteentekijä. Todella kova päivä, samoin Kirpits Passarin tontilla, mutta pitää muistaa toi Miitsin libero-pelaaminen, hän on poiminut erittäin monta. Ja tässä vielä nähdään tämän erään viimeinen tilanne. Sehän lähtee Aakulana syötöstä. Joo, siellä tulee vastaanotto. Pikkusen irti verkolta. Yppypassi lähtee sinne 3 metriä. Ja sieltä tulee Milkovic. Ja voimakas lyönti tornan kautta. Ja se jäi toi turessuun. Siellä katselee Saksan valmentaja Moku Lesku, kun toista erää Jugoslavia johtaa 8-6, mutta ei johda enää kuin 8-7, kun Tuomas Sammelvuo paukuttaa tämän teknisen aikalisän jälkeen Suomelle 7 pisteen. Siinä oli hienosti rakennettu muutospaikan 3 metrin hyökkäys, jossa Jukkevi pääsee tyhjältä verkolta lyömään pallon kenttään. Miika Heikkinen syöttämässä 7-8. Ensimmäinen erähän meni siis Jugoslaville 25-19. Ja se oli siinä ja siinä, mutta se oli siinä yli. Muutama sentti. Nyt Miikalle on tullut muutama otteeseensa niin eilisessä pelissä kuin tässäkin pelissä, niin aloitusvirheitä turhan paljon, että siihen pitäisi saada vähän varmuutta lisää. Sammelbo nostaa. Juvonen. Aakula. Ja leveäksi menee. Leveäksi menee eikä ota torjuntaan eikä ole kukaan verkossakaan. Turkkilaistuomari on tarkkana. 10-7 johtaa vastustaja Jugoslavia. Niin, kyllähän noihin tuomioihin yleensä ei pääse vaikuttamaan enää sen jälkeen, kun pallo on vielä lattia. Oi, oi. Siinä Köpis ajattelee, että antaa pallo mennä, mutta se tuleekin niin pahasti päin. Ottaa vauhtia hänestä ja näin 11 piste. Edelleenkin tuo reagointiaika. Pallo tulee noin 15 metrin päästä kenttäalueelta sulle vastaanottoon ja yli 100 km tunnissa, niin siinä ei ole paljon aikaa miettiä, mitä tehdään. Eli että pompippa siinä sitten suuntaan jos toiseen. Nyt Samuel voi nostaa. Juvonen, Heino! Ja kyllä tämä Jugoslavian puolustus on vahvaa. Sitten tulee iskua. Juvonen nostamassa. Aakula passaa. Tuomas Samuel voi Kericille. Kirpits passari heittää nelospaikalle. Suomella on hyvin torjunta mukana Heikkinen ja Aakula. Ja uudelleen samat miehet vastassa. Ja nyt taistelee Tolvanen. Saa kätensä alle. Heinolle paikkaa. Kirpits. Milkovic. Ja torjunnan kautta Juvonen joutuu jälleen hakemaan, joten passari ottaa nyt vastaan näitä hyökkäyksiä, kun Heino iskee! Ja iskee torjunnan kautta melkein katsomoon saakka. Se oli ensimmäinen palloralli, tuollainen pitempi palloralli, mikä Suomi voittaa. Ja yleensä pelaajien ja koko joukkue itse tuntuu nousee siinä tilanteessa, kun pystytään tämmöinen pitkä palloralli voittaa ja se tuo aina sitä aggressioita mukaan. Tosi hieno lyönti tuonne latvan puolelle ja pallo menee tuonne pitkälle katsomoon. Ja Hakametsä innostuu. 8-11. Olli Aakula. Kirpits. Milkovic. Ja Heino on yksin vastassa ja siinä on kyllä Milkovic vahvoilla.
kyllä tuo Milkovicin lyöttiin, niin nimenomaan tuo torjuntapelaaminen olisi tärkeä osa-alue, että se pitäisi pystyä saamaan tuon verkolta poikki, koska tulee semmoisella vauhdilla tuonne kenttään kohta, kyllä puolustajalla on erittäin vaikea ottaa niitä paikkoja. Äskeinen voimalyöjä Milkovic syöttämässä. Tolvasella vaikeuksia, Heino pääsee passaamaan Aakula 3 metrin viivan takaa ja kolme miestä on vastassa ja se tulee suoraan takaisin. Ja tuossakin koko tilanne lähtee liikkeelle siinä vastaanotto oli pikkusen irti verkolta, ei ole muuta kuin yksi passipaikka enää ja Jugoslavia torjujat oli 3 kappaletta miehiä edessä siellä, se oli selkeä paikka ja helppo lukea. Juvonen näyttää peukkua, katsotaanpa mitä se tarkoittaa, näyttää Aakulalle merkkiä ja Aakula pistää pallon kenttään, takakentältä 3 metrin viivan takaa, oli Aakula palkauttaa 9 pisteen. Ja sieltä tulee Aakula lyönti, näkee että siellä keskitoria myöhässä ja ei muuta kuin keskitoria yli pallokenttään. 9-13, toista erää siis mennään. Heinon syöttö. Nelospaikalta tulee Boskan ja torjunnasta pallo leveäksi. Tässä on ollut aika paljon näitä tilanteita, joissa torjunnassa on ollut kädet kuitenkin pallossa kiinni, mutta ei ole saatu torjuttaa palloa tuonne kenttään, vaan se on lähtenyt jonnekin tuonne sivurajosta leveäksi. Ja nyt pitäisi jälleen sitten venyä. Nyt pitäisi venyä. Sammelvuo, Juvonen ja keskeltä Janne Henkinen. Ja Janne venyy ja pankkuu siihen perään. 10 piste. Hyvä vastaanotto ja hyvä tulo siihen tilanteeseen. Yksi torja vastassa ja Heikkinen näkee tilanteen ja kääntää tuonne ykköspuolelle. Janne aloittamassa. Se on pinna Suomelle, siinä ylitettiin linja ja sen näkee myös turkkilaistuomari. Joo, siinä meni, kirpittiin käsi tuonne Suomen kenttäpuoliskolle, se näkyy aika hyvin tuossa, kun se lähtee menemään ja hän joutuu hakemaan sitä pikkusen omalle puoliskolle ja sehän on virhe. Vaikka tämä on niitä kirpitsin tavaramerkkejä, hän pystyy nostelemaan tuollaisia, mutta nyt mentiin sitten sääntöjen rajan väärälle puolelle. Milkovic otetaan kiinni, mutta vielä vain sieltä haetaan kentän rajasta. Nyt on aikaa rakentaa ja tehdä vaikka mitä. Juvonen heittää. Sammel Vuo. Ja piste Suomelle. Siellä on kukkuraksi Jugoslavialla. Joten 12 piste Suomelle. Niin, nyt on pikkusen toi meidän otetaan tiivistynyt siinä, että etenkin tämmöisiä helppoja paikkoja ollaan pysty hoitelemaan poikkeen ja hyvä passi tuonne nelosvaihtaa Sammelvuolle ja käsistä pallo menee pitkälle. Tämän toisen erän toinen tekninen aikalisä on nyt käyty läpi. Jugoslavia johtaa 16-12. 4 pinnan karkumatkalla on nyt olympiavoittajat Suomea vastaan tässä toisessa erässä. Ja nyt kaivataan jälleen venymistä ja onnistumista. Dulamester syöttämässä. Tolvanen, Juvonen ja Sammelvuo korkealta ja jäälle vielä kovaa tuottaa tulosta. Siinä on niin sanottu porras hyökkäys, jossa tuon ykköstelun päälle tulee Sammelvuo. Hän tulee pikkusen sisälle ja pystyy liikuttelemaan tuota laitatorjaa keskelle päin ja yksi torja vastaan palo kentässä. Juvonen. Vasemman käden syöttö menee yli rajojen ja näin. 17 piste Jugoslavialle. Nämä näitä harmillisia pisteitä, eipä tässä muuta voi sanoa. Nämä harmipisteitä. Nämä. Kyllä nämä on, että nimenomaan aloitussyötössä Jugoslavia on ollut koko ajan meitä askeleen edellä. Nikola Kirpic, Tolvanen. Juvonen juoksee taas hakemaan vastaanottoa. Aakula, joka viettää tänään 24-vuotissynttäreitään. Löysä oli Aakulan ratkaisu, mutta nyt tarvitaan uutta. Heino taistelee. Aakula, Sammelvuo vaikeassa paikassa, pystyy kääntämään. Libero hakee ja sitten Vujevic. Ja siellä on suomalaistorjunta väärässä paikassa. Joo, siinä näkee verkkovirheen ja piste Jugoslavialle. 18-13. Se on se 5 pistettä, se on tässä nykysäännössä ja pallollissa, se on paljon. Siellä pikkusen ihan aavistuksen verran, niin paita osuu verkkoon. Kirpic, Sammelvuo. Ja Sammelvuo iskee! Mutta aina vain sieltä nousee, kyllä se on maailmanluokan joukkue. Milkovic! Eikä autopaikkaa ole. Upea puolustus oli kyllä Kirpitsillä tuossa tilanteessa. Ja Suomi pyytää aikalisää. Siinä näkyy sitten niin ratkaisupaikka. Hivenen jää tuonne Miikan kädet huonosti ja pallo menee kutsumaan. Yeah.
Jugoslavia on kansainvälisen lentopalloliiton maailman rankinglistalla siellä 3 ja maailmanliigassahan se pelasi tänä vuonna itse asiassa 4. eli ulos mitaleilta. Ja nyt iskee sitten komeasti Suomi ja Sammelbo Suomelle tärkeän pisteen. Nyt tarvitaan sitä taka-ajoa tähän toiseen erään, ettei Jugoslavia pääse tässä rallattelemaan 2-0 johtoon. Sammelbo tulee 3 metrin viivan takaa ja selvittää komeasti ja itse aloittamaan 14-19. Nyt tarvitaan voimaa ja onneakin tähän aloitukseen. Sammelbo heittää lyhyen ja siinä kyyristyy vastaanotto ja nopeaa tulee keskeltä ja päättäjänä Andrija Keric. Hänen ykköstempo hyökkäys lähtee todella korkealta ja se suuntautuu vielä ihan tuonne takarajalle, että hän ei pyrkiikään mitään se pystyä lyömään tuonne 3 metriin. Vujevic, Heino kurottautuu, Juvonen, Miika Heikkinen hyvin nopeassa, mutta Jugoslavia puolustaa, Milkovic, torjunta on kohdallaan, mutta leveäksi menee, 21. piste. Kyllä on hirmu mies tämä Milkovic, ja toinen mikä näillä Jugoslavian joukkueilla on, niin kyllä heidän niin kuin tämmöinen vaikeiden paikkojen hoitaminen, puolustuspelaaminen ja sitten tuommoisten vähän niin kuin Häslingin tilanteiden hoitaminen. Hän antaa paljon pallolle ilmaa ja sieltä kautta antaa hyökkäjälle mahdollisuuksia. Ja Milkovic päättelee sieltä palloja kenttään. Vujevic, voimakas aloitus. Heino nostaa kyllä milli tarkasti. Ja sitten tulee nopea Miika Heikkinen. Oikaa sellainen pomppu, että siinä miljoonien ihmettelevät, että mistä tulee ja minne tulee. Se on pinta Suomelle 15. Joo, siinä pääsee Miika kyllä takapatteriin lyömään. Nätisti nousulla torjutaan vastaan ja kyllä oli kova paukku häneltä kanssa. Ja Miika aloittamassa. Kirpitz passaa yhdellä kädellä, mutta torjunta on Janne Heikkinen. No niin, nyt siinä ruvetaan sitä meininkiä Suomen pelaamisessa, mitä tarvitaan tuossa. Vielä kun tuohon nätisti tulee, Janne näkee tuon tilanteen, hyökkäjä lähtee taittamaan tuon ykköspuolelle ja Janne ottaa sen poikkeen. Ja Miika jatkaa. Tämä Miikan aloitus on ollut koko ajan pieni ongelma tuossa noin, että hän on tehnyt tosi paljon noita virheitä ja helppoa tilanteeseen ja aika pehmeitä aloituksista ne, mitkä on sitten onnistunut, että siinä on Miikalle vielä lähivuosien harjoittelukohde. 22-16 ja pitkäksi menee ja kiitos piste Suomelle, 17 Suomen piste. No niin, nyt meillä on alusvirhe alla tuossa ja nyt Aakula joutuu ottaa pikkusen niin kyllä kierroksia poikkeen hyppysyötöstään. Synttärisankari tänään, Olli Aakula. Oi, menee pitkäksi. Siinä oli riskiä. Oliko liikaa riskiä tässä tilanteessa? Niin, tietysti tuo tilanne on se, että ollaan 6 pistettä jäljessä, niin pakko yrittää, mutta 2 alusvirhettä perän jälkeen niin ei ole kyllä suotavaa. Milkovic, ja pitkäksi. No, vuoroi vieraissa. 18-23. Niin tuossa on tärkeä. Oma pelaaminen tuossa rauhoittavan pelaaja ja sitten aggressiivinen verkkotorjunta tuohon mukaan. Niin. Ja 3 viivun takaa tulee Aatula ja Tolvanen. On liian pitkä matka palloon ja näin. 24. piste eli toisen erän ensimmäinen eräpallo on hetken kuluttua ilmassa. Ja vaarallinen on siellä syöttäjä Milkovic pallon kanssa. Vielä pitää venyä. Anteeksi, Boskan siellä on aloittamassa, eikä Milkovic. Tolvanen, Juvonen ja keskellä Janne Heikkinen. Ja jälleen nousee tuo puolustuspallo. Sitten iskee Vujevic ja iskee tämän toisen erään 25-18 Jugoslavialle, joten kyllä on kylmää kyytiä nyt. Joo, kyllä täytyy muistaa, että Jugoslavia on ollut erittäin vahva nämä 2 ensimmäistä erää. Ja koko ajan tuossa, mitä jos vertailee osa-alueita, niin nimenomaan tämä aloitussyöttö. Ja aloitussyötössä he pystyy pitämään on kovan aloitussyötön erittäin varmana tuolla ruudussa vielä. Liberolle tulee paljon töitä. Ja nämä tilanteet he hoitelee puolustuksen kautta erittäin mahtavasti. Ja sieltä passari on helppo työ hoitaa pallo nelospaikkaa. Ja pikkusen on porta myöhässä irti verkolta sieltä kautta pallokenttään. Näin mennään siis ottelun 3. erässä. Jugoslavia johtaa 16-15. Ja nyt Hakametsässä tarvitaan kannustusta Suomen A-maajoukkueelle. 2-0 erissä on Jugoslavia karkumatkalla. Ja Suomi on taistellut ja taistelee vielä. Ei tässä mitään anneta. Dulamester syöttämässä. Tolvanen, Juvonen, Aakula, tämän päivän synttärisankari. Ja tulosta tulee pelitasa 16. Siinä tuli hyvä tilanne, se oli Heikkisen Janne hyökännyt edellisen paikan ja hän tuli sitten MM1-tempoon. Sami pistää pallon tuonne Aakulalle ja keskitorja myöhässä ja Aakula lyö pallon kulksen kautta katsomoa.
Janne Heikkinen ja nyt on vaikeuksia. Vujevic, Kirpic ajaa sentään. Heino taistelee Aakula. Nyt pitää olla tarkkana. Juvonen saa pallon, pääsee rakentamaan. Sammelvuo, Milkovic pitkä käsi ojossa vastassa. Ja sitten tulee iskulyönti Vujevicilta ja siitä 17 pinnan Jugoslavialle. Hyvä taisteluhan tämä on. Koko ajan taistellaan pallopallosta hetki hetkeltä. Mutta pitää muistaa, että vastassa on siis maailmanluokan joukkue, maailman rankin kolmonen Jugoslavia, Sydneyn olympiakisojen kultamitalistijoukkue Juvonen, Aakula, 3 metrin viivan takaa, Kirpits on nostamassa, Vujevic, Milkovic ja Tolvanen hyvin haistelee tämän tilanteen, Juvonen, Heino iskee takakentältä, mutta sieltä vain pallo nousee, Boskan, Milkovic ja ylipistää! Mutta osuu torjuntaan, ei ole mikään. Siellä turnan soren päästä pallo. Pallo tuonne pitkälle takarajan taakse. Joo, se osuu siihen keskipelaajan soren päästä. 18-16. Heinolle tulee aloitus. Juvonen. Sammelvuo! Ja nyt näyttää siltä, että isketään ja isketäänkin lujaan. Ei muuta kuin uutta tulee. Juvonen! Ja pallo kentään! Sami Juvonen! Joukkueen 34-vuotias passari näyttää toisen kosketuksen taitoja ja pinna Suomelle. Tällaisia ennakkoluuloja ratkaisuja tuohon noin, niin kuin tuossakin oli. Sami näki tuossa, että siellä ei ole torjaa edessä ja keskitorja pikkusen yrittää nostaa käsiään, mutta pallohan menee suoraan sinne viitospaikalle. Ajai, sieltä tulee pyssyä takaisin. Heino on siinä vastaanottamassa tuolta lyöntiä, mutta se on niin kova, että eipä siinä paljon jää valinnan varaa. Joo, siinä on Heikkisen Miika tekee ihan oikeuksien torjunnan, mutta omalle puolelle vaan, jos kädet toisella puolella, niin se olisi kaventunut sektoria. 19-17, Heino, Juvonen, Sammelvuo, ja sinne niin, sinne se menee, 18-19, Suomi taistelee. Ja nyt tästä näin vaan, ei muuta kuin aloitussyöttö, todella merkityksellinen. Samoin tuo torjuntapelaaminen. Pitää muistaa, Milkovic on saanut erittäin paljon töitä tuolla verkkokierroksella. Sammelvuo ja pinna tulee! Hieno, mahtava aloitus. Se tuli tuohon oikeaan paikkaan. Ja nyt ollaankin tasatilanteessa 19-19. Kyllä on Suomen maajoukkueen kapteenilla tänään meininkiä päällä. Se näkee heti ilmeestä, että tänään lyödään. Tänään taistellaan Sammelvuo. Peli tasan 19-19. Libero Mijic nostaa, Kirpic, Milkovic, torjunta paikallaan, mutta varmistus on kohdallaan, Milkovic uudelleen ja torjunta paikallaan, ja pinna Suomelle, Suomi johtaa 20-19, ajai sentään, tämä on nannaa. Se oli todella hyvin, siinä oli 3 torjaa Suomella mukana, kaikilla kädet hienosti toisella puolella yhtä aikaa, ja syntymävän sankari Aakula näyttää, että kuka sen pisteen teki. Ja näin vain Zoran Kajic, joka on siis vuodesta 1995 luotsannut Jugoslaviaa. Maajoukkueen päävalmentajana turvautuu aika lisään. Ja vuodesta 1995 lähtien siis jokaisessa arvoturnauksessa tämä vastustaja on ollut mitaleilla. Se pitää muistaa. Suomi johtaa 20-19, mutta on tappioilla erissä siis 0-2. Mutta koville joutuu olympiavoittaja tänne. Kyllä nimenomaan. Ja nyt poikien kohdalta, niin nyt tässä tilanteessa me emme tarvitse mitään itsemme ylittämistä. Oma pelaaminen tuolla, olla aggressiivisia, luotetaan omaan seuraavaan suoritukseen, ei mietitään mitä äsken on tapahtunut. Kiinnitään vaan huomiota, että mitä seuraavassa pallossa voi tapahtua. Ja nyt toivotaan, niin. Nyt toivotaan onnistumista. Sitä tässä on erittäin tärkeä tässä tilanteessa. Ja pysyy ruudussa, mutta hyvin nousee Jugoslavialta. Sitten torjunta paikallaan, pinna! 21. piste! Ja se on Suomen seinä! Se on Suomen seinä! Aakula, Miika Heikkinen ja Jussi Heino seisoo! Ja seinä on kohdallaan! Joo, nyt on tuo Milkovic on saanut kaksi viimeistä hyökkäystä. Vieläkö Kirpi suottaa Milkovicin, vaan hakeeko hän tuota Bosnin kautta ratkaisua? Sammelvuo, 21-19. Hyvä syöttö. Kirpits keskeltä tulee nopea. Ja tulee niin nopea. Ja Kerić päättää sen 20-21. Siinä on Miika Heikkinen yksin kädet pystyssä. Kerić. Heino nostaa. Juvonen. Heinolle paikkaa. Ja torjunnan kautta leveäksi. Torjunnan kautta menee leveäksi. Todella taitava nätti kääntölyönti tuolta torjunnan käsille. Ja siellä ei ollut kädet Jugoslavialla kunnolla paikalla.
ensimmäinen osuu sinne tuomarin pukkiin vielä. 3 pistettä ja tämä erä on Suomen. Heikkinen Miika. Milkovic ja jälleen pysähtyy! Maailman tähti Milkovic pysähtyy siihen kohtaan. 23. piste. No niin, nyt ollaan tähän Milkovicinkin pelaamiseen saatu pikkusen tolkkua tuon päälle. Suomi on erittäin hyvin ottanut todella hänet pois pelistään. Ja Janne Heikkinen näyttää sen, että kuka sen pallon torjui. Ja Hakamessa nousee seisomaan. Mitä tekee Jugoslavia Boskan? Torjunta! Torjunta menee lyötiä pinna Suomelle! On tämä peliä! On tämä nyt peliä! Suomi on kiinni erävoitossa kyllä. Siinä nyt riehantuu yksi jos toinenkin. No niin, nyt ollaan tilanteessa, jossa vielä olikin eräpallo. Miika Heikkinen, joka on takelellut hieman aloituksessa, mutta nyt menee putkeen ja toivotaan tähänkin onnea. Ruutuun, Kerpic, Boskan ja sieltä tulee Boskanin veto. 24-21, eräpallo numero 2. Eräpallo numero 2. No niin, ei muuta kuin rauhallinen vastaanotto vaan ja hyvä hyökkäysrakentelu ja lyödään se pallo meille. Juvonen. Passaa laitaan Heinolle ja tietää, se tulee! Suomi voittaa tämän ottelun 3-4, 25-21. Ja näin erät ovat Jugoslavialle enää 2-1. Joo, kyllä koko ajan meidän mahdollisuuden kasvoi tuossa ja nimenomaan tuo aloitussyöttö, joka...